Joo, ollaan tässä hiukan mainittua. Me vahingossa pätkästiin tuo video. Vittu timanttia! Mitä vittua? Timanttia! Ja lapislatsuli voi saatana. Tämähän on ihan homoa. Eiku siis hyvää. Ja vittu tässä tapahtui tässä Minecraftissa joku lagi, että tää crashasi ja sitten tää hiiri on ruvennut menee tälleen. Vittu paskas, että ei toimi kunnolla, mutta ei se meidän pelaamista estä. Mulla vieläkin sattuu poskeen. Jee, timanttia, voi vittu. Jee, paljon tätä helmeä oikein on. Voi vittu, kattokaa nyt. Ai vittu. Ai niin, mä voin mainita tällä kivipikilläkin. Ei kivespikilläkin. Voi vittu, näittekö te timanttia? Ette varmaan nähnyt. Ette kuitenkaan nähnyt. Tätä niin sokeet, ette nähnyt. Nyybit! Oho, ja siinähän on ironia. No sitähän me ei enää tarvita. Meillä on... Vittu ihan sama ironia me silti tarvitaan. No niin joo, meidän pitää tehdä Iron Golemi. Siinä on kultaa. Eikö sanoit hiljaa? Turpaki. Vittu. Tää mun friendi pikkusisko pilaa aina kaiken. She's a fuck up. She can't do nothing right. I'm sorry, she's a fuck up. Okei, kasvalis. Vittu jes lisää timanttia! Mitä vittua? Come on oikeesti vittu jotain järkeä tähän pelaamiseen. Nythän me joudutaankin tekemään näin. Sorry. Vittu. Siskalleni käytöstapoja. Joo, harmi tuolla on vissiin vaan yksi timantti, mutta kerään ne kohta heti kun olen käynyt hakemassa vetää. Noin. Hiljaa. Joo, käydään katsomassa montako helmeä löysimme. Vittu, en mä voi olla näin kädetön, hei oikeesti, come on. Voi! No joo, tässä alkaa loppu pikkuhiljaa varmaan aika. Eikä olla, tätä on vittu mennyt 3 minsaa. Ei, mut siis sitä muuten vaan. Ui vittu, paljon tätä on. Oi jumala. Ui, Mitä hils... tää vittua! Verlukt. Mitä helvetti, onks tota... Ei sitä voi löytyä! Ei sitä voi löytää noin paljon kerrallaan. Ei sitä paljon. Voi vittu. Joo, ja tää osa jäi tämmöiseksi ihan vitun nysäksi nyt, että lopetan tähän, heippa!